Tervehys! Ollaan taas tässä askartelutilassa ja tarkoitus ruveta testailemaan vähän isompaa rengasta taas, siis niin arvelin, että kokeillaan tässä joutessaan tehdä samalla videot. Eli eilen illalla tuli pakka uusi setti vanteita ja renkaita tähän laiteltavaksi. ×9 tuumaa. Vantteet. Ja siihen sitten 25542 yksi rengasta menossa päälle. Ja voitais ruveta testailemaan, että mitenkä se paketti kassautuu. Nythän tuo alkaa pikkuhiljaa rengassesonkikki vilikastumaan tässä Pohjois-Savossa. Ja katkaista hetkessä, kun mä edes tulla epätoivo, kun ei mennyt 21 vaan ne koneeseen. Mä en edes ole jo päiväpilalla. Mutta nämä käpälät, mitkä ottaa vanteeseen kiinni, ne kun irrotti tuolta tästä alalevystä, se on yhdellä kuusiokalon pultilla kiinni tuolla, niin sieltä löytyi toinen reikä, mikä on niinku ulompana. Niin siirti se nuo käpälät niihin ulompiin reikki, niin nyt sopii vanne koneeseen. Mutta sanotaanko, että mä edes olla jo päivä pilalla heti aamusta. Mut joo. Pikkuhiljaa alkaa sesonkin kiivastumaan tässäkin Savossa. Ja se on ihan hyvä juttu, niin kun on koneisiin ja muihin investoitu, että olisi sitten jähän jättää tekemistä kiinni. Se on vaan hyvä juttu. Laitettava silleen, että ei tuo puolan nurkka ota ainakaan kiinni tuon asennuspiehän. Thank you.
Sinnehän se meni. Siellähän se olisi. Ensimmäinen kokkeiltuna. Tuo on semmonen aika ottava tuohon rengaskonnassa, että se kannattaa kyllä muistaa kahtoa, että ei pääse asennuspia. Tuolta kohti, kun sattuu kahtomaan sen, niin hyvin tökkee tuonne noin sitten aina. Sama jos on semmonen puola, että se lähtee täältä tasosta, mutta sitten se nousee tuosta tuohon aika äkkiä ylemmäksi, niin siinä on semmonen kulma, mihinkä helposti sitten ottaa kiinni asennuspia. Mutta tämmönen pikainen tässä tältä erää. Minä kaivelen kuulosuojaimet ja pistän niihin radion soimaan ja ruppe laittelemaan nämä valmiiksi. Niin siinä on tulossa sitten allevaihtoja ja muuta tuossa vielä perään. Niin suopi päivän rullaamaan. Eipä mitään. Minä kiitän kun kahtelit videon ja palataan tuossa aiheessa. Morjens!